Haluatko nuoleskella isoa ja märkää reikää? Avaa profiilissani olevaa linkkiä ja ala nuoleskelemaan piirakoitani ja vatkaamaan taikinaani. Uusi tehtävä, josta löytyy uusi vihollinen. Joten mä voin tehdä tästä semmosen vitun special edition videon, jossa on ulkopuolinen ulkoilija. Ulkopuolella. Hei, sä voit laittaa siihen kirjoittaa, että peat siis mun tupakäyttäjä siihen. Moi. Moi. Äiti on huonolla. Siis on vinku ihan kauhiasti. Oh my god! Sun olisi pitänyt viedä se koira ulos ennen kuin me alettiin pelaa tämmöstä eeppistä peliä. No niin, Laura on palannut takaisin, saatana. Me tarvitaan jotain hartia. Onko sulla sydäntä? Sinulla ei ole sydäntä. Damn, tässä on sydän. What do we do with this? Täällä. Oh my fucking god, mä oon niin. Hei, mä tajusin sieltä nopeammin kuin sinä. Älä vittu alas, saatana. Minä alan, koska minä voin. Mitä sä teit? Mä en tehnyt mitään. Oh my god, muistaaksä kun me saatiin eka kertaa nää Ricky Chartset ja meillä ei ollut niitä rikkejä. Sitten mä mietin, mitä on Rick Chartset? Mikä vittu tää on Rick Chartson? Mitä vittu me tehdään näillä? Nää on ihan turhia. Täällä ei oo mitään väliä. Oh, we were just so innocent. Find the individual numbers in the indicated rooms. Then enter the code into the keypad. What is going on? Mitä tapahtuu? Hei, täällä on se uusi! Tuo tapahtuu. Täällä on se uusi. Uusi vihu. Joo, mä näen sen. Se on sokee, ehkä. Eikö onko? Hold on. Musta tuntuu, hei, että hold on on. aikapommi, että se jotenkin räjähtää, jos se saa meidät kiinni. Se ei oo sokea, se vittu tietää missä mä oon. Se seuraa mua hitaasti. Mitä teet? Vai kertooko joku, ohjaistaako joku? Laura, mä kokeilen. Se one-shottaa! Se tappaa yhdestä! Se on hidas! The younger enemy is invulnerable to Rick. Haluatko nähdä likaisia perunoita keitettynä vedessä ja päästä uimaan? Sen verran tekee, että näköjään jätti mut rauhaa vähän väliin. Oleva linkkiä. Ala pitää hauskaa perunoillamme. Tuu normaaliin valoon, mä haluun katsoa sua. Vitun homo! Mä halusin katsella meidän uutta ystävää. Ei näitä vanhoja paskoja. Vanhat on boring. Ja niitä niin on. Siitä niunkoi. Oh my fucking god. Tää on niinku me tarvitaan 4 numeroa. Laura! No. Löysikö se sut? 5 jotain 08. Okei. Ei! Laura! Laura! Ei! Ei! Kiitos. Created. Pysy poissa mun naaman eestä! No, mä menen laittaa sen puun niin. Tätä kieri. Mä kuulen sen! Laura! Laura! Saiko se sit? Se ei saanut mua. Hold on. Laura! No? Se on nyt sun perässä. How?
Mä kuulen sen jossain tosi kaukana. Mä oikeasti niin kun... Mä elän non-stop pelossa, että se on mun Hei, perse. sun lemppari on täällä. Night Hunter! Onks se sun perseessä? Se on nyt täällä myös sen Night Hunterin luona, joten... Voi jumalauta. Joo, se on nyt mun perässä. Hei! Täällä on joku, mutta kun mä en löydä sen vitun merkkiä ja tää vitun Night Hunteri sit haluaa rakastella minun kanssani. Ei tänään! Oi vittu! Ai! Liiku! Vittu rauha! Oh my god! Bro is actually scared. Taren. Niin on! Mä sanoin! Mä en ole legit koskaan pelannut näin paljon. Mä en ajatellut, että konsepti vittu kuolettomasta etannosta ois näin pelottava. Se vaihtoi sen vitun aihettaansa suksi. Sinuksi. Se on taas sun perässä. Älä jaksa! Vittu tää on kaaosta! Hi! Hello! Moi! Ei! Pääskää mut pois! Kiitos! Oh my fucking god! Mikä on tämä vitun kova ääninen intensiivinen musiikki? Mä en tykkää tästä musiikista yhtään. En mäkään. Hit the correct safe design. Mä haluun ajatella, että se on se turhan intensiivinen Use musiikki. safety equipment signs that correspond to the workplace accident shown on TV. Meillä on joku vitun ajastin tässä! Oh shit! Tossa on joku merkki. Ei ku tarkoittaako sitä, että jos siinä on pää ja siinä on silmämerkki, mun pitää pistää silmälasit? Ei tarkoittanut. Ne vaihtaa paikkaa, nyt me pidettiin uudestaan kenkä. Oh my fucking god, me tulee kestää ikuisuus tän kaa. Haluatko nuoleskella isoa ja märkää reikää? Avaa profiilissani olevaa linkkiä ja ala nuoleskelemaan nähdä likaisia perunoita keitettynä vedessä ja päästä uimaan heidän kanssaan. Klikkaa profiilissani oleva linkkiä, ala pitää hauskaa perunoillamme. Oh shit. Liivi on täällä alhaalla, täällä ihan... Oi vittu, mä kopin turpiini. tyyppi on. Etin vaan se vitun liivi, mulla on jammeri. Niin, jos mä kuolen, niin sitten... Nohan, no ei sitten väkisin. Se teit se. Se hukkuu. Se blenderöity vitun äijä hukkuu. No silloin oli paskaa hapen pidätyskyky. Mä en Sinne löydä. vitun ämpäriin! Mene! Mä My en God. löydä mihin pitää mennä. Laura! Päästä pois. En vitus. D+. Hädin tuskin päässyt. 89! No, okei. Otetaan pois se, että mun piti olla sisunkaan lenkillä. Okei. Ain't no fucking way. Vitun runkkari, saatana. Homo. Perkele. Meidän tehtävä on see. panna. Ei tos. Ei! Ei tos.
onkohan sillä erectile dysfunktio, koska se ei oo kuollut. Ja se tossa niinkun NS ampui itteensä, mut sehän ei oikeesti voinut ampua itteensä, koska se on elossa selkeästi. Ja musta tuntuu, että sillä on oikeesti erectile dysfunction. Sillähän on vittu muna näkyvissä, satana. Onks se ees yllätys? Ei. Mutta ajattelin mainita sitä kuitenkin. Tulee. Pouraa se. Varo! Mene kiinni! Äkki mene! Mä jo luulit! Oh my fucking god! Niin se menee. Oho! Eikö se tuu tosta? Ei!